Nuo vain ratkaisi ongelma. Ei siinä ole mitään muuta vikaa muuta kuin VPN. Eli jos sulla on puhelimessa joku näitä tietoturvasysteemiä ja suojalla on sellainen 3-kirjaiminen sana kuin VPN ja se on päällä, ei yhdistä sitten Mimo näihin. That's it. Helppo ratkaisu. Otin tuossa vanhan puhelimen, että pitäpäs kokeilla johonkin vanhempahan versioon kokeilla yhdistää ja no, että no onko täällä nyt sitten, miten kun tää ei ole hetken aikaan ollut käynnissä, niin katsohan nyt nuo tietoturvahommat. Tää on tuo VPN, niin laitan se päälle. Mutta hetkinen, kuinka mulla tässä luurissa on? No siellä on VPN päällä. Aivan peruttu koitin ottaa pois. Avot, heti yhdisti. Vika löytyy, vika korjattu, nyt on päivitetty laite ja ei muuta kuin kuvaamaan. Hyvää päivää.